Morjesta. Mut on nyt kysytty useamman kerran jo 3D-skannauksesta ja siitä, että miten sitä skannausta pystyy käyttämään hyväksi sitten, kun sitä tekee jotakin sen avulla. Elikkä mulla on tässä nyt Punton A-pilari. Tämmönen nopea skannaus, minkä tein. Elikkä mä teen tähän mittaritelineen. Tai semmonen kotelo semmonen. Siisti, mitä nyt jossakin näkyy, on autoissa. Näinhän saa tämmöstä kyllä valmiinakin, mutta ne on vähän turhan kookkaita, että ne tulee sen tavallaan näkökentä eteen semmoset, mitä noista kaupoista saa ostettua. Mä oon semmosen vähän pienemmän, ettei se ole koko ajan tiellä siinä. Mutta juu, elikkä yleensähän tämmösen saa tehtyä niin kuin käyttävään kuntoon. Mä käytän tämmöstä kuin Autodesk Messmikseri. Tällä Messmikserissä on tämmönen hyvä juttu kuin Make Solid, niin kuin tässä näkyy. Painetaan sitä, mitä tapahtuu. Eli tää on nyt suoraan tää tiedosto suoraan skannerista, mikä on tullut pihalle. Tää on kuvattu Creality Ferretillä, tämä näin. Eli normaalistihan tämmösen onnistuu tavallaan tekemään käyttökelpoiseksi ihan vaan tästä, kun laittaa Make Solid täältä, eli se on täältä Edit ja Make Solid. Katsotaan, mitä tapahtuu. Eli tässä on semmoinen ongelma, että tämä skannaus, se kerros, mikä tähän jää pinnaksi, on aivan liian ohut. Eli pelkästään tämmöinen pikkuinen osa, mikä tässä näkyy, tämä oli tarpeeksi paksu, että he saivat tehtyä niin kuin kiinteäksi. Eli laitetaan kanselia täältä. Eli tämä on se yleisin konsti, mitä käytetään, mutta tämä ei ehkä aina onnistu. Vähän riippuu, minkä muotoinen kappale on sun muuta. Mut sitten me voidaan tehdä vähän muuta tällä. Eli mennään tänne Select. Merkataan tosta nyt pikkuinen pätkä, laitan täältä Modify ja Select All. Eli nyt on kokonaan tää valittuna, tää meidän kappale. Sitten me otan täältä laittaa, että Edit ja Extrude. Se voi tehdä D-näppäimelläkin ihan. Eli meillä on tässä nyt tää kappale. Me tehdään tästä paksumpi, että me saadaan tästä käyttökelpoinen. Eli täällä näkyy tää offsetti. Mä näytin tää mun toisella videolla jo, mutta ilmeisesti ihmiset ei oo tää nähny. Eli me saadaan tätä tässä paksunettua tällä ihan vaan, tällä systeemillä. Laitetaan täältä normal. Yleensä tämä normaali toimii paremmin, kun on tämmönen vähän niin kuin muodokkaampi kappale. Eikä, no nyt ei näköjään toimi tää tässä jostain syystä. Katsotaanpas. Joo, tää ei tykkää toimia tässä jostain syystä suoraan, mutta tämä toimii tää konstantti. Nähtävästi. Eikä tämä nyt riittää meille, että mä saan tämän tehtyä tästä näin, paksummaksi vaan. Tehdään tästä vaikka 50 milliä paksu suoraan, koska ei ole, että se on näin paksu olla kumminkaan, mutta mä käyn tätä niin kuin mun kappaleen leikkaamiseen. Eli mä tällä leikkaan sitä mun kappaleesta, minkä mä teen, niin tähän se oikein muodon sitten. Ja tää helpottaa siihen hommaan kummasti. Ei sinnehän näin paksu tarvitsisi olla, mutta antaa nyt olla. Sitten Accept. No niin, nyt meillä on näin paksu kappale tässä. Ja nyt me voidaan mennä tänne Edittiin ja täältä Make Solid. Ja tadaa, nythän tämä onnistui. Ja tällä tyylillä tätä saisi tehtyä suoraan vaikka tulostettavan. Nyt, eli tämän voi pistää laittaa suoraan vaan sliceriin ja tulostaa tämä, jos haluaisi tämmöisen justiin tulostaa jostain syystä. Otoin tähän täysille nuo. Ja saa mahdollisimman vähän virheitä tähän. Noin. Ja nyt tämä on niinku huomattavasti jo käyttökelpoisempi, kun vertaa minkä näköinen tämä oli. Te voidaan katsoa täältä vielä virheitä, onko täällä, eli täällä on tämä Inspector, Analysis Inspector.
Niin tällä saa katsoa virheet täältä. No ei tässä näköjään ollut mitään, niin tää on valmis jo. Done. Ja sitten mä voin täältä vaan exportaa tää. Sitten mä pystyn vaan tän toisessa ohjelmassa tän, eikä mä käytä itse tommoseen copy-paste-hommaa. Tinkercadia, se on kaikista helpoin. Helppokäyttöisiä, eli mä haluan niinku tätä, niin tämän osan miinustaa mun telineestä, että mä saan oikeen muodon siihen. Siihen tavallaan taustaa, mihinkä mä sitten laitan sen teineen kiinni. No joo, tää pinta olikin vähän tämmönen turhan tämmönen niinku epätarkka, tai on tämmönen niinku vähän tämmönen niinku ryppyinen tää pinta. No jos muotaan tää nyt äkkiä nopeasti vielä, eli select, laitetaan tosta jotakin, laitetaan tuolta select all, ja täältä mä laitan vähän smoothingia tälle, tänne näin että me saadaan täältä siis on deform ja sitten smooth tosta. Saadaan tästä vähän tasaisempi, ettei se ole ihan näin tämmönen epätasainen tää pinta. No tää nyt ei näytä mitään, mutta laitan tosta vaan. Nää on aika hyvät nää otusarvot tässä näin. Tästä vaan accept. Ja nyt toi on huomattavasti tasaisempi tää pinta tässä. Huomattavasti käyttökelpoisemman näköinen ainakin mun mielestä. No joo, tässä nyt näkyy nämä molemmat. Elikkä en mä tiedä huomaatteko te, mutta tämä on se alkuperäinen ja tämä oli se minkä mä smoothasin. Elikkä tää smoothattu on selkeästi paremman näköinen. Mä en tiedä huomaanko tästä miten helposti. No kyllä nyt, no näköjään huomaa. Huomattavasti paremman näköinen on kyllä. Ja tää kannattaa kyllä tehdä näihin skannauksiin sitten. Niissä on kumminkin vähän tuommoista epätasaisuutta pakostikin. Mutta juu, tässä olisi semmonen. Panna pois taas tuo tosta. Tässä on nyt sellainen ongelma. Eli tässä on liikaa kolmioita. Eli me pitää käyttää tämmöistä kuin Simplify. Eli tuossa Tinkercadissa on typerä tämmöinen rajoitus. Eli se on niinku maksimi on 300 000 kolmiota. Tässä näkyy minkä näköinen tää on. Kolmioiden määrä. Mutta muutetaan tuo tonne. Tuohon alle 300 000 ja apply. Se nyt tuo nyt ei hirveästi laatuun niin kuin vaikuta kumminkaan ihan pikkasen. Sitten tehdään vielä fix model tästä varmuuden vuoksi. Eli jos tässä on jotain virhettä, niin tällaisen saa pois sitten. Ja sitten kun tämä on tehty, niin tämä tulee sinne Tinkercadiin justiin samanlaisena kuin mitä tässä nyt näkyy. Kun tekee tuon korjauksen. Tästä tulikin yllättävän hyvä, että tämähän olisi melkein niin kuin, tämä pystyisi melkein tulostaa tästä, kun tekisi vähän oikein paksuisen näköjään. Yllättävän hyvä tuli. Mutta joo, nyt mennään sinne Tinkercadiin seuraavaksi katsomaan siellä vähän hommeleita. No niin, nyt oltaisiin tässä Tinkercadissa. Tässä näkyy tämä mun skannaama aapilari alla. Ja tuossa päällä on tuo mun tekeles. Eli tuommoinen mittariteline kahdelle mittarille. Se tulee tähän suurin piirtein näin. Se nyt ei aivan täydellisesti tähän mene, mutta mä ruuvaan sen tästä kohtaa kiinni, niin se varmaan vähän niin kuin painuu tuohon paremmin sitten kiinni. Koska mä haluan saada mahdollisimman alas tuon mittarin tonne, että se ei ole niin pahasti näkökentässä. Juu, tämmönen, ja tästä sitten vaan laitan tämä tästä houliksi, eli se poistaa tonne, ja sitten nää tästä vaan yhdistetään. No joo, tässä olisi sitten se lopullinen tuotos. Ei nyt ihan täydellinen ole, mutta on tää nyt ihan hyvä. Käyttökelpoinen. Pitäisikö meidän tulostaa tää seuraavaksi ja katsoa miten tää sopii autoon. No niin, ja tää näkyy tää lopputulos.
Aika hyvän näköinen tästä tuli. Laitas vähän valaistusta. Tää aika niinku suhteisen täydellinen tuo istuvuus. Juu, tämänkin löytää tuota Kultz 3D:stä, jos joku haluaa tämmösen itselleen tulosta. Juu, ihan hyvin onnistu. Mutta joo, eipä tällä kertaa tänne ihmeempiä. Morjens!